ainakin tyhjeni. Ja niistä hanskoista vielä, niitä menee edelleen liikaa. No niin, varmaan kun on niin huonolaatuiset, jää pelkkä rengas ranteeseen, kun pukee päälle. Laita varovaisemmin. Varovaisemmin. Meidän kaikki tarvikkeet on jotain bulkkikamaa. Ei ihme, jos täällä budjetit paukkuu. Niinkö? Niin. Jos niitä tilastoja oikein tarkkaan tutkitaan, niin suurin menoerä on hoitajat. Ai menoerä. Ei jumalauta. Syytät oikeasti meitä siitä, että täällä hajoaa kamat ja potilaat kuolee käsiin, kun meidän pitää samaan aikaan istua jossain sun vittu kaavakkeen täyttökoulutuksessa. Olisiko sun aika kaivaa pää pois sieltä sun omasta kermaperseestä ja pikkusen vilkaista maailmaa sen bemarin ulkopuoleltakin? Sulla ei minkäänlaista käsitystä siitä, mitä me oikeasti tehdään täällä. Se ei kiinnosta mikään muu kuin se, että tilastot on jotenkin hyvännäköisiä kuin vittu johdon silmissä. Missä helvetin kuplassa sä oikein elät? Joko sä lopetit? En! Mua kiinnostaa, että ootteko te siellä johtoportaissa edes tajunnut sitä, että jos jotkut hemmetin kliiniset asiantuntijat ja kehitysprojektit laittaisi jäihin, niin sillä saavutettaisiin kaikki ne säästöt, mitä tällä hetkellä perushoidon selkänahasta revitään. Joko? Ihan sama. Eilen on vielä mätsännyt Tinderissä. Pienempää ääntä. Pidä just sellaista, että kun sä haluat.